Okei, kun mä lasken 3. 3 jälkeen kaikki huutaa Wonderland, okei? 1, 2, 3. Missä piileksii hymy? Värikäs ja innostava Wonderland X Showtime hyppää jälleen lavalle entistä energisempänä. Uudet kujeet ja jännittävät tilanteet tuovat meidät yhteen, vaikka ystävyys ei aina olekaan pelkkää hattaraa. Tervetuloa seuraamaan Juukiriniden 5. Wonderland X Showtime liveä. Luvassa on taas unohtumaton konimuisto, joka antaa energiaa selättää tulevan syksyn. Hyppää siis mukaan ihmeellisen maailmaan ja koe hymyn taikaa. Tervetuloa! Tää lava on ihan mahtava. Vähän vaan hienosääntöjä tonne ja tästähän tulee ihan spektaakkeli. Olet oikeassa. Ja katsomakunnan mukavan tilava. Meillä olisi hyvin tilaa muutamalle lisäykselle, jotka toisivat niin sanotusti hieman lisämakua meidän esityksemme. Eihän nämä lisäykset liity muhun millään tavalla. Kai sä muistat, mitä viimeksi tapahtui?
Emu, sun pitää puhaltaa ulospäin, ei sisäänpäin, okei? Okay? Joo, selvä juttu. Emu. Eikö niin, tuu tänne. Eikö niin, että räjähtävät ilotulitteet on turvallisuusriski? Toistan, turvallisuusriski. Niin, siis sellaiset boom ja kajau ja pau. Niin, eihän niistä erikseen mainittu missään vai mitä? Ei. Just sellaiset, Emu. Ja en mä ainakaan mitään kylttiä ole nähnyt. Okei, joten vankaamaan pärinäks!なカラーリングセンサーは別の僕ら個性って孤独って似てるなんてメランコリックなクエスチョンパッチワークにしてコントラストのジャージャーきっとそんな風に Everyday この世界は回ってる眺めかみれて手書き始めた道のストーリー最前線まっさらな演目ほら次の幕が上がるよもっともっと広がって世界中巻き込む僕らの大作戦一人の笑顔みんなの笑顔パッと咲いちゃってグッと消えちゃって次のステージへ行くよもっともっと広がって世界中巻き込む笑顔のセンセーションあの日もtässä suunnitelmassa on tyhjä kohta. Mitä me sinne laitetaan? Milla saattaa olla idea? Muistaa kukaan Nenerobon? Wow, Nenerobo! Missä sä oot ollut? Mitä sulle tapahtuu? Aha, Tsukasa? Häh? Tsukasa? Mitä? Fake news! Mä en mitään tollas tekis. Nenerobolla on vaan pari mutteria löysällä tai jotain. Rui, tuu tänne. Pari sanaa. Rui, ootko sä nyt ihan varma, että Nenerobo on hyvä idea? Koska robotit on tosi kömpelöitä. Ja entäs se vaikka kaatuu kesken kaiken, ei pääse ylös? Saatat olla oikeassa. Robotit ovat aika kömpelöitä. Ehkä meidän olisi parasta vain jatkaa normaalinen kanssa. Olisi aika harmi, jos robotti vaikka menisi rikki kesken esityksen. Nenerobo on kyllä ihan mahtava. Mut jostain syystä mun mikrowaistokin hölmöi. Mulla on sellainen tunne, että Nenerobo saattaa aiheuttaa meillä ongelmia, jos laitamme hänen lavalle. Saattaa olla, että jossain toisessa aika-avaruusjatkumossa päästämme hänet lavalle, mutta tänään meidän on keskityttävä jotain muuta. Hei! Avaruusmatka! Emu, musta tuntuu, että meillä ei just nyt ole aikaa mennä avaruuteen. Meillähän on koko live vielä suunnittelematta. Niin, ja eihän tää meidän lava edes mahtuisi meidän alukseen. Okei, no jos me ei voida mennä sinne avaruuteen, niin tuodaan avaruus tänne!
り調査隊アドバンチは今日も今日って最高です。ワンダホイ探索コレクション探求諸君、我々は世界の映画を調査する。はい隊長、俺に明暗がってまだ何も言ってないんだが。とにかくあれだ、ほら区分は一見にしかず。区分は一見にしかずだね。つまり虫取り。隊長、提案があります。聞かせてほしいものだな。とりあえず出発しよう。ノープランで。ちょっと待って、出発進行。ちょっと待ってって旅支度くらいさせろ。じゃあ持ち物チェックを始めます。まずは基本のパンパパパスポート持った。はいパパパンツ忘れた。モバイルバッタリー持った。志は持った。仲間がいて私がいる。しかも普通じゃない。誰のことかな。僕らには不可能を可能に変える何かがあるさ。ニコリコリコリコリコリあんな。あちらもこちらも千客万来。君の笑顔もコレクションさせて。イエイイエイイエイ。大人も子供も関係ねえぜ。これぞ一流のエンターテインメント。私だっていつか夢を叶えてやるって。このニコリに触れてもっと胸膨らみましたとタッグ。そのしょんぼりはニコリに変換。うちらに任せろメイクユースマイル。上の時だって下げる時だってかき混ぜちゃってスパイスだって。完璧だ。何ニコリコリコリコリお利口ちゃん。大人も子供もレッツ歓迎。持ち我々も調査対象だ。ウェイウェイウェイ。私だっていつか夢を叶えてやるって。このニコリに触れてもっと胸膨らみましたとさ。Tyypit! Missä on? Kaitoki on täällä! Hei, venatkaas. Kyllä mä tämän paikan muistan. Eiks me esiinnytty täällä viime vuonna? Kiva, että säkin heräsit sun koomasta. Hyvin muistettu. Täällä on tosiaan tuttuja kasveja. Lavakin on samanlainen. Hei kuulkaas, mun tanssi alkaa nyt vähän kutkuttaa ja mä haluaisin tanssia jotain. Esim... Tee, mitä sä meinaat? Tee niinku Tajaki! Musta tuntuu, että Tsukasa ei tarkoita ruokaa. Se on varmaan tee niinku Tsukasa. As in, he's so awesome. Te ootte ihan huonoita. Mä en tarkoita niinku te niinku ton Demo Wonders. Toihan on hyvä idea. Tervetuloa naiset ja herrat seuraamaan Wonder Showta. Meillä on ilo esitellä teille Seuraavaksi te! Niin kuin Don Demo Wonders. Everybody 借りたい思い出の景色のあれ。どうしてもあっても君らしくないな。そんな時代でいいよ。僕らまだワンダー信じてるの。大人たちの鋭利なメモリー。ねえやせりすぎちゃってより目になっちゃいそうね。どうして明日も全部大好きないいじゃん。みんなまだちゃえのことで。ライバル逆境も絶対読んだっていいじゃん。すっごい強烈最強な世界もどうにもこうにも救えないこんなもいいじゃん。みんな救っちゃおうのポーズでちょっとやそっとじゃ作れない笑顔とじゃん。やっぱり落ちても不思議は取り乱せない。エビは美少体。世界海外企業前待ってまだまだ必死しどこだです。101回目のそのメモリハイジャック。勝手も失敗も消さないから世界中未来超大好きで言うじゃん。みんな笑っちゃえの世界はライバル
Näin se pistetään Wonder Show pystyyn. Mulla on ihan superhyvä fiilis. Eikö vaan seuraavaan biisiin? Mikä fiilis? Jee, seuraava biisi! Meiko, mä taisin unohtaa ne tanssin liikkeet. Okei, eli silloin kun mä näytän merkin, sä painat tosta punaisesta napista ja silloin musiikki voi alkaa.幼い頃夢見ては胸が高鳴ったんだまた憧れに手を伸ばすなんでもできそうだ魔法みたいな正体誰にでもなれそう君を笑わす一人だけどんなマジックとでもキラキラしてねでも一人気持ちだけが空回りループしてしまうよ失敗ばかりのどうしようもない僕です今日も理想を探しているのあなたみたいになれたらいいな風の感覚を引かれて引かれたとえ見えない明日でも怖くないよ一瞬の共鳴で世界照らすフィラメントさ最後の一点を見つけ出してだんだん叶っていく夢じゃないって心の底あなただけを信じてくれないかだんだん叶っていく夢じゃないって心の中浮かすフィーバー僕らの可能性をTyypit, sori mulla saatto kaatuu mun mehut sen DJ-laitteen päälle, mut ehkä se ei haittaa. Tuli vähän semmonen pieni remix, et Mitä? Ei hätää, mä kyllä fiksaan kaiken, oota. Sä et voi korjata jo pihalle mennyttä esitystä! Tää on teidän kaikkien syy! Rui, sä palkkasit meille väärän henkilön tekniikkaan! Nene, sä et opettanut meidän tansseja! Ja Emu, sä hypit aivan liikaa! Mitä nyt rauhaan! Hei, sun pitää kyllä nyt ajatella muitakin tässä tilassa. Älä puhu mulle, tää kaikki on mennyt pieleen. Tää on ihan kamalaa!
Ehkä mä voin korjata tän kaiken vielä. Hei, Tsukasa! Me tuotiin Rui! Hobitti! Onks tää se hobitti? Eikö tää on Rui? Rui, mä oon pahoillani. Mä tajusin mun virheen ja mun olisi pitänyt ajatella teitä muitakin, eikä vaan itteeni. Mä nyt muistan, miksi mä ryhdyin näyttelijäksi. Mä haluan, että kaikki mun läheiset hymyilee ja nauttii tästä mun kanssa. Rui, esiinny meidän kanssa, Jouko. Oh, Romeo. Oh, Juliet. Hei, mä löysin sen hobitin! Oh, hobitti. Emu, musta tuntuu, että sä saatoit napata Meikon. Anteeksi, Meiko! Esitys, joka saa kaikki hymyilemään. Ei paha. Mitä me tehdään seuraavaksi? Tervetuloa uuteen näytökseen. Tänään sen teemana on hymet! Tarina kertoo retkikunnasta, joka koostui 4 omalaatuisesta persoonasta. Ryhmän johtaja, joka halusi kaiken huomion itselleen, ja Pelle, joka ei ikinä jaksanut kuunnella mitään. Ei, mä en jaksa kuunnella tällä saarnausta. Voidaanko me vain jatkaa? Ja niin retkikunta lähti kohti uusia seikkailuja. 答えなんてないわ描くのあなただけど私だけど人は遊んでバカって食べてられるなって歌いたいその心で心で私にならこうするチャラチャラチャチャ雨が降った日には抜けるようなして夏の空にするわ夜はリンゴタルト夕焼け頬張ったみたいに笑うの発射よ寄せろさあ何を描く待ってよけどまだどうせなのにでもただもしもだってあいつの連れはではないの迷ったらコツは一つキラピピキラッと光ってピピッと来ちゃってバケツに乗ったクジラに乗っていつでもどこでも笑顔を咲かせましょう一斉のキラピピキラピカ生まれたてのおまじないあなたの話が船だ恋したって夢にだって笑って答えなの全部素晴らしいわ難しいよアクロバットより簡単やってみるチャラチャラチャチャ自由はもっと欲しいけど行く先の決まった汽車には乗りたくない大人ってね大人ってつまらないそうね遊び方を忘れたことお金というなら発想が大事よさあ伝わって走っていれば止まってないし飛んでる間は落ちてはないねどこまでも行けるいくつだって未来は心に見ない気をジレンマ魔女の化粧ではないの迷ったらそうキラピピキラッと光って来ちゃって気取りを持った羽を持ってピードルピードルこの世の果てまで笑顔を奏でましょう一斉のキラピピキラピカ秘密のポケットにおまじない旅する未来雨だって雨だってもうだってもうだって笑えたらいいなどこまで行っちゃうのさあチャラチャラチャチャイエーイ早く持ってくれるみんなで待っているキラッと光って来ちゃってストップストップ急には止まれないそれがショーでもね私の物語はここでおしまいじゃあ始めよう今次の物語を一両とプレゼントあげるみたいにまだ誰も知らない星を探すみたい